helpottunut. Ja te olette varmaan helpottunut, koska te olette piikkipaikalla nyt tässä ennakkoäänestysten tuloksena. Niin kuin sanoin, niin aivan aluksi tietenkin haluan kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä, meidän ehdokkaita ja vaalityötä tehneitä, mutta totta kai tämä ennakkoäänten tulos on hyvä. SDP-puheenjohtaja Jutta Urpilainen, te olisitte nousemassa toiseksi tässä kilvassa. Te olette varmasti hyvin helpottunut tästä ennusteesta. Ensinnäkin haluan kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä, meidän upeita ehdokkaita ja myöskin ihmisiä, jotka ovat olleet vaalityössä mukana. SDP teki positiivisen vaalikampanjan. Meillä on ollut todella upea tekemisen meininki eri puolilla Suomea ja nyt se näkyy myös. Jutta Urpilainen, jos vertaa teidän tulostanne viime kuntavaaleihin, niin tuo Ylen ennuste näyttää nyt kuitenkin aikamoista rökäletappiota, mutta miten te tulkitsette tätä tulosta? Aivan aluksi haluan kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä ihmisiä, meidän upeita ehdokkaita ja niitä tuhansia ihmisiä, jotka ovat tehneet töitä SDP:n kuntavaalikampanjan hyväksi. Minä näen, että eduskuntavaalien kolmas sija on nyt näiden ennusteiden mukaan muuttumassa kuntavaalien kakkossijaksi ja se on torjuntavoitto.